Kerran pujatsu! Mä missasin pikajunan. Nyt mun on kai pakko mennä paikallisjunalla. Mä sain sen! Se sai sen! Se sai sen! Se sai sen! Se sai sen! Olisiko se on sullekin? Ihan okei, ihan Wow! Mitä te nyt täällä teette? onneksi Me oltiin tosi huolissaan sun vuoksi. No hätä, mä fine. Tsiikatkaa, fine. Oot vai? Ei, se on fine. Joo, kiva. Ei, se on muuten okei. Joo, siis kiva. Koska mä vähän tässä mietin, että... Miksi sä teit tämän meille? Me oltiin kavereita! Mitä ne keuhkot? Olisit tullut takas aamulla! Tätä et tee toiste, kuulet sä? Niin, menikö jakeluun? Kello käy! Voi Melman, sä rikot itse kellon! Et kyllä tee enää ikinä, et tee! Vedä! Kinnistä! Heistä on vasikoitu.